Terve! Sulla oli vissiin toi auto myytävänä vai? Joo, oli se. No, mitäs sä oot ajatellut siitä pyytää? Sitten? Olisiko tuo 4 tonnia vaikka? 4 tonnia. On se aika iso raha, mutta... No, katsellaan vähän tota autoa, että... Tiedetään mitä ostetaan. No, kyllä vähän roastetta näyttää olevan, joo. No joo. Oi pölykapselit, ei oo kyllä meikäläisen maku, ihan noin pölykapselit. Oho. Joo. Pitää näitä laseja oikein pitää, että näkee tämmösiä semmosta. No niin. Katsotaan se kauempaa sitten ilman lase. Kyllä tää yleiskatsous on muuten. Tää on aika hyvä. Ja sitten... Mennäs tänne katsomaan. Joo, toi rekisterikilpi. Ootas mä katson sitä. No, miltäs näyttää? Noi numerot ei täsmää mun nimeä, ei mun syntymäaikaan. Se on huono homma. Nyt ai niin tarkka. Ja nyt katsotaan pieni siikauskone konepelialle. Se on kyllä kunnossa. Joo, mutta totta kai on nyt tarkistaa sen. En mä nyt ostaa sikaa häkissä. Minä tätä ovea auki. Se on hyvässä kunnossa. En tee sikaa häkissä. Kulkeeko unelma? Aha. Mitäs niinku tämmönen vehje täällä näin sitten vai? Kuules. Se on viimeisen päälle kunnossa. Tää moottori on aika paskanen. No se voi pestä. Tässä on se vika. Se on pikkujuttu. Luuletko mä, että mä oon joku siivoja? Ei mikään siivoja. Todellakaan. Mikäs tuo tuossa? Siinä koskissa liikaa. Päräytäpäs kuule tuo kone käyntiin, niin... Päräytäpäs tuo kone käyntiin, niin nähdään vähän. No. Tai jos mie menen päräyttämään. Päräytä sitä. Mie päräytä kyllä se pelaa kyllä hienosti. Joo, en mie sitä ostaa. Päräytä tuo koneen kanssa käyntiin. Nähdään miten tuo toimii. No niin. Se kehraako kissa. Mennään sitten katsomaan. Valot palaa. Se on hyvä juttu. No hiihina näyttää siltä, että se ykkää kohta silmille, eli mä väistyn tästä nopeasti. Entäs sitten? Joo, tuo tuntuu siltä, että kaasuvajari hittää ihan kohta kiinni, jos kun se enemmän antaisi kaatua, niin... Ajattele, silloin ajettu vasta 100 000 kuule. Se on melkein niin kuin uuden karhea. No, pysypäs hetki siinä paikalla, että jos mä vedäisin tosta tommoset niin pienet koeajot, etten paremmin sano tästä vaiheesta. Siitä kokeilet vaan. Kai sun ajokortti on sentä. PC. Ei tarkoita samaa kuin... No niin, eikö mene konepäältikään ei mene kiinni. Joo, pistä siitä joka pikkasen kovemmin. No niin. Täräytät sen, niin... No täräytetään, mä ettei sormet väliin jää. Niin. Sinäkö ne oisit sitten korvannut vai? Hehe. No minä koitan nyt pysyä tolpilla siinä. Minä kokeilin tuosta pienen kierroksen päräyttää. Otan lakit pois kun minä näin. Mutta älä päräytä tonne seinään sitten. En täräytä seinään. Mä ajan tämmösen pienen koeajoin, semmonen 30 kinnasta. Älä oikein kytkintä sitten keräytä. Keräytä. Jumalauta, mä menee semmoset koeajot, ettei oo ennen nähty. No niin. Katsotaan miten tässä hippas kuuluu. No se sinä homma, no niin. Okei.
jumalauta, siinä oli tarpeeksi kova ajo kyllä tälle päivälle. Mhm. No eiks kulkenut hienosti? Vai? No ei mene hienosta sanoin sitten. Miltäs tuntui? On sitä tehokkaampaakin viestin. 4 tonnia kun olit pyytämässä. Joo, 4 tonnia. 1500 saat. Enempää ei. Älä naurata. No, haista kuule sitten paska. Se on moro. No moi vaan. Joo, nyt voi sulkea